On ilo olla tänään teidän kanssanne ja mietin, että mitenköhän minä nyt toivottaisin, tai mitä minä tähän alkuun toivottaisin, niin ajattelin, että mikä on sen mahtavampaa kuin toivottaa armoa, rauhaa ja rakkautta sinulle, joka olet tänään täällä. Mä oon vähän oppinut tällaisia uusia hienoja sanoja, huomaatteko? Nämä vähän liittyy nyt tähän mun tämän päivän tekstiinkin, jos oikein tarkkana ootte, niin saatatte nämä termit löytää vielä uudestaan, mutta niiden sisältö on mahtava. Ja Jeesus on tänään meidän kanssa täällä ja mä tiedän, mitä mahtavaa tapahtuu, koska Jeesus Kristus on täällä. Puhun tänään aiheesta Kristuksessa pysymisen upeat vaikutukset. Ja me saadaan olla tänään Raamatun tärkeän sanoman ympärillä. Ja ajattelinkin, että meidän olisi ehkä helpompi hypätä tähän Raamatun kertomukseen sisälle. Ja mä oon pyytänytkin tänne Tommia vähän esittämään Jeesuksen roolia. Sä voit miettiä, että Jeesushan puhuu sinulle tänään konkreettisesti, niin kuin minullekin, Raamatun sanan välityksellä. Ja jos sinulla on Raamattu, niin avaa se sieltä Johanneksen evankeliumin luvusta 15. Sen päällä lukee teksti, jossa lukee viinipuu ja oksat. Ja näin Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumin 15. luvussa, jakeessa 1-5. Minä olen tosi viinipuu, ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii, ja jokaisen oksan, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, jotta se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan kautta, jonka olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei itsestään voi kantaa hedelmää, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi tehdä mitään. Minulle nämä Jeesuksen sanat on täynnä armoa ja rakkautta. Oletko koskaan ajatellut, että Jeesuksen viinipuu-vertauksessa on ulottuvuus, että viinipuu eli Jeesus on riippuvainen jokaisesta uskovaisesta, eli meistä, jotka ollaan saatu vastaanottaa Jeesus Kristus elämäämme pelastajana ja herraksemme? Miten viinipuu saisi aikaan hedelmiä, jos sillä ei olisi oksia? Viinipuuhan on hyvin satoisa kasvi, jonka yksi ainoa köynnös kannattelee lukemattomia oksia ja tuottaa runsaasti rypäleitä. Vanhassa testamentissa nämä viinirypäleet kuvasti Israelin hedelmällisyyttä Jumalan työssä maan päällä. Ja pääsiäisaterialla viiniköynnöksen hedelmä kuvasti hyvyyttä, jota Jumala on osoittanut kansaansa kohtaan. Jerusalemin temppelin portin yläpuolella oli kiinnitetty semmoinen kultainen viiniköynnös, eli viinipuu suurinen rypäle terttuineen. Joten siellä juhlilla kävijöille tämä Jeesuksen vertaus oli niin kuin helppo ymmärtää. Tosi viinipuu voidaan ymmärtää niin, että vanhan testamentin puhe Israelista maailmanpuuna toteutuu Jeesuksessa. Niin kuin sanotaan jo siellä Jeremian kirjan 2. luvussa, jakeessa 21. Minä olen istuttanut sinut jaloksi viiniköynnökseksi todella aidosta siemenestä. Kuinka olet voinut muuttua vieraan viiniköynnöksen villiversoksi? Jalo viiniköynnys on siis villiviinin vastakohta. Ja mäkin olen asunut koko lapsuuden talossa, missä oli semmoinen iso villiviini siinä koko talon. Se peitti ja se roihus ja röyhys joka suuntaan. En tiedä,
toivottavasti ei olisi sitä villiviiniä enää niin paljon, vaikka aika villi onkin. Mutta tässä viitataan, miten Juuda on ollut tosi eli jalo viiniköynnös, mutta se on muuttunut villiviiniksi. Tätä taustaa vasten tosi viinipuu tarkoittaa sitä, että Jeesus uskovaisineen todella on sitä, mitä Israelin kautta Juudan jälkenäisineen olisi pitänyt olla. Meidän uskomme tärkein asia on pysyä kiinni Jeesuksessa, Kristuksessa. Saatat miettiä, että no mitä se sana Kristus nyt tarkoittikaan. Ehkä on kuullut sen joskus, mutta mitä ihmettä se nyt olikaan. Niin Kristushan on Jeesuksen arvonimi. Ja kreikan sana Kristos on käännetty hebrealaisesta sanasta Mashiach. Ja suomeksi Messias, eli Kristus ja Messias on käytännössä siis samaa tarkoittavia. Ja kummankin merkitys on se, joka on voideltu. Ja tämä viittaa alun perin Israelin kuninkaaseen, joka asetettiin virkaansa voitelemalla. Kristus on kolmiyhteisen Jumalan toinen persoonallinen poika, Jumalan sana logos. Joskus meidän on vaikea ajatella, Jeesus on tänään täällä. Jotenkin mä aina välillä pysähdyn näissä hengellisissä tilaisuuksissa ja joskus mä pysähdyn kaupassa, joskus mä pysähdyn jossakin jännittävässä tilanteessa miettimään, että Jeesus on tänään tässä. Joskus on ihan hyvä konkreettisesti pysähtyä miettimään. Emme pysty tyydyttävästi vastaamaan Kristuksessa pysymisen olemukseen puhtaasti vain tarkastelemalla niitä vaikutuksia, mitä meidän yhteytemme häneen saa aikaa, mutta mä kysyn tänään itseltäni ja mä kysyn tänään sinulta, mitä on se hedelmä, jota me Kristuksessa pysymällä kannamme? Pohditaan seuraavaksi, mitä Jeesuksessa Kristuksessa pysyminen vaikuttaa. Ja mä oon nyt nostanut tässä puheessa kolme pointtia esille, niitähän on totta kai paljon enemmänkin. Mutta jotakin. Ensimmäiseksi, Jeesuksessa Kristuksessa pysyminen vaikuttaa rakkautta. Mä ajattelisin, että Jeesuksessa pysyminen liittyy kokonaisuudessa vahvasti rakkauteen. Aattele Jumalan läpeensä rakkaus, hänessä ei mitään muuta olekaan kuin rakkautta. Kaikki mitä muuta tulee, niin tulee rakkauden läpi. Aatelkaa, jos meissäkin olisi jotain heijastumaa siitä. Mä oon huomannut, että se, joka pysyy Jeesuksessa, rakastaa Jumalaa ja lähimmäisiään. Matteus 19 ja 19. Kunnioita isäsi ja äitiäsi ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ehkä mun kuulijoissa täällä läsnä tai siellä sitten YouTuben äärellä on joku sellainen ystävä, joka koet, että sinun suhteesi isään ei ole kunnossa. Tiedät, mitä sinun tulisi tehdä. Tee se pian ja siunaus tulee olemaan suuri. Jeesus on sinun kanssasi koko sen matkan ajan. Tässä lukemassani jakeessa on kolme tärkeää pointtia. Ja mitä ne on? Isän ja äidin kunnioittaminen. Tässä ei sanottu, että heidän väärien tekojen hyväksyminen. Se on eri asia. Itsensä rakastaminen oli toinen ja lähimmäisen rakastaminen kolmas. Nämä saattaa kuulostaa aika vaikeilta. Tai no en mä tiedä, kuulostaako se muiden korvaa. Mutta mulle pelkästään jo tuo itseni rakastaminen on ollut tosi pitkä prosessi. Ja edelleen olen hyvin keskeneräinen. Ja yksi iso harppaus oli siinä, kun mä ymmärsin, miten kiinnostunut Jeesus on siitä, mitä minä haluan. Ja hän jopa riemuitsee minusta. Ja aattele, samalla lailla hän riemuitsee tänään sinusta. Ja hän on äärettömän kiinnostunut siitä, mitä sinulle kuuluu. Vautsi, tämmöinen Jeesus on tänään täällä. Sefanian kirjan 3. luku jae 17.
Mä käytän sitä joka viikko terapiatyössä. Tämä on yksi sieluhoidollisin raamatun jae. Sefanian kirjan 3. luku jae 17. Herra, sinun Jumalasi on keskelläsi. Hän on pelastava sankari. Hän iloitsee sinusta suuresti. Hän tyynnyttää sinut rakkaudessaan. Riemuiten hän sinusta riemuitsee. Kun tänä aamuna heräsit, huomasitko miettiä, että Jeesus oikein riemuitsee ja hyppii tänään, kun hän katsoo sinua? Ei sillä ole yhtään väliä, mitä sä oot tehnyt tai ollut tekemättä. Siksi, että hän on luonut sut sen tähden. Juuri sen tähden. Tämmöinen Jeesus on sinulla ja minulla. Ja Jeesus haluaa vakuuttaa meille viinipuuvertauksessaan, että olemme hänelle yhtä tärkeitä kuin hän on meille. Hän ottaa omakseen meidän heikkoudet, tyhjyyden, saamattomuuden, avuttomuuden ja lahjoittaa oman täyteytensä. Huikea vaihtokauppa. Mulla on semmoinen ihana ystävä ja hänellä on sitten ihana mies hänen mielestään ja totta kai meidän muidenkin, mutta näin kuitenkin. Ja sitten tällä miehellä oli semmoinen heikkous, että hän ei saa oikein, hän on hyvässä työssä, hän hoitaa hyvin työnsä, mutta hänellä on vapaa-ajalla vaikea saada niin kuin jotenkin hoidettua asioita välillä ja se kiusaa häntä ja ne jää viime tinkaan ja ei meinaa saada niin kuin tehdyksi. Tulee semmoinen saamaton juttu ja olo. Ja hän sitten, tämä vaimo kertoi mulle, että hän oikein sanoi, että kuule nyt rukoillaan, kun Jumala on luvannut auttaa meitä meidän heikkoudessamme. Ja hän rukoili ja sitten sanoi miehensä nimen ja sanoi, että aattele kuule, sitten kertoi, miten Jumala oli antanut ihmeellisen otteen ja se joku juttu, käytännön asia, mikä oli hoidettava tiettyyn päivään mennessä siellä arjessa. Ihan arkielämäähän me kaikki eletään. Niin se vaan tuli tehdyksi. Että meillä on semmoinen Jeesus, rakastava Jeesus, joka näkee sen meidän heikon kohdan, tulee sinne meidän arkeen auttaa siinä, mikä on se meidän tilanne, missä me tarvitaan eniten Jeesusta. Mulla on omassa elämässä ollut paljon avuttomuuden tunnetta ja mä oon kamppailu sen kanssa ja jättänyt monta asiaa tekemättä. Ja kun mä perustin tämän pienen yrityksen tai toiminimen, niin se oli mulle ihan niin kuin semmoinen tilanne, missä mun kaikki mahdolliset avuttomuuden tunteet oli esillä. Mutta mulla on niin rakastava Jeesus, että kun mä kirjoitin semmoista pientä lappua, missä luki, tai ei lappua, vaan semmoista nettiin semmoista hakemusta, niin siinä luki, että tämä kestää 15 minuuttia. Mutta mua niin kuin sekin, mulla oli aivan valtava avuttomuuden tunne, että selviänkö mä tästä. Niin ajatelkaa, mun äiti, joka on ollut koko elämän yrittäjä, istui mun toisella puolella. Mun rakas aviomieheni Tommi oli loma, niin me oltiin Vammalassa, istui mun toisella puolella ja mä kirjoitan sitä. Ajatelkaa, Jumala näki mun avuttomuuden. Mä en näin pienestä asiasta selviäisi ilman. Jumala näkee, mikä on sun heikko kohta. Ja hän lähettää sulle avun. Hän on rakkaus. Alussa lukemassamme Raamatun kohdassa Johanneksen evankeliumi 15 jakeessa 5 Jeesus sanoo, ilman minua te ette voi mitään tehdä. Mä oon tämän omassa elämässä nähnyt, mutta Jeesuksen kanssa ihmeet on mahdollisia, mä oon senkin nähnyt. Viimeksi nyt ihan tässä eilenkin oon nähnyt ja ei mulla semmoista päivää olekaan, kun mä Jeesuksen kanssa on, että mä ihmeitä näen. Koska jokainen päivä on ihme. Laulun tekijä sanoittaa mielestäni asiaa hyvin seuraavassa ihanassa laulussa. Rakastakaamme toisiamme, niin kuin hän meitä rakasti. Saakoon se muuttaa ensin meidät, kunnes tämä kansa nähdä saa. Yhteys täällä vallitsee. Rakkaus totta olla voi. Rakastakaamme toisiamme. Totuudessa. Huomatkaamme oikea järjestys. Me rakastamme, koska me pysymme Kristuksessa. Rakkaus on puhtaasti vaikutusta meidän elämän yhteydestämme Jeesukseen, eli jaloon viinipuuhun, kuten tässä vertauksessa sanotaan. Kun me ollaan yhteydessä häneen, saamme rakastaa toisia sillä rakkaudella, jolla hän rakastaa meitä. Ja ajattele, että taivaallinen viinipuu, eli Jeesus, tahtoo juuri tänään täyttää sinut ravinnollaan. On mehevä runko ylhäällä taivaassa ja ehkä joskus aika kuivakin oksa täällä maan päällä.
Siltä se ainakin varmasti meistä usein tuntuu. Sinä olet se oksa, jonka kautta Jeesus tahtoo koskettaa kärsivää maailmaa. Psykologit sanoo, että ihmisellä on kolmenlaista nälkää. Rakkauden, merkityksen ja turvallisuuden nälkä. Ja Jeesus on vastaus näihin kaikkiin. Rakkauden, merkityksen ja turvallisuuden tarpeeseemme. Jeesus tahtoo elää sinussa ja sinun kauttasi myös toisille. Hän luo sinussa hedelmää, joka kirkastaa Kristusta. Ensimmäinen Johanneksen kirje 4. luku jae 16. Me olemme oppineet tuntemaan sen rakkauden, joka Jumalalla on meitä kohtaan. Ja me uskomme siihen, Jumala on rakkaus, joka pysyy rakkaudessa, pysyy Jumalassa ja Jumala pysyy hänessä. Eikö se ole aika selkeä juttu? Toiseksi, Jeesuksessa Kristuksessa pysyminen vaikuttaa rauhaa. Johanneksen evankeliumi 14. luku jae 27. Kuuntele tämä, vaikka tämä on tuttu. Johanneksen evankeliumi 14. luku jae 27. Mitä Jeesus sanoo? Rauhan minä jätän teille. Tässä ei sanottu, että olosuhteet vaikuttavat, sinun henkinen tai hengellinen kasvu vaikuttaa. Mitä tässä sanottiin? Rauhan, eli Jeesus sanoo, rauha minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Joskus olen saanut kokea sellaista yliluonnollista, yli ymmärryksen käyvää rauhaa sellaisessa ääritilanteessa, missä olisi pitänyt kaikkea muuta kokea. Se on ihmeellistä. Ja varmasti monet teistä olette saaneet sitä kokea. Jeesus siis lupasi oman rauhansa meille. Joo, Jeesus sanoi, minun rauhani, sen minä annan teille. Minkälaista muuten on Jumalan rauha? Se on vakaata. Se ei ole olosuhteisiin tai tunteisiin sidottua. Rauha on kyllä tunne, mutta kun meillä on yli 200 tunnetta jonkun tutkimuksen mukaan, niin vaikka siellä olisi ne kaikki muutkin tunteet, mainitsin avuttomuuden tänään jo tässä ja mitä muuta kaikkea, niin siitä huolimatta Jumalan rauha, kun se siellä on, niin se on mahtava siellä sydämessä. Tapasin tässä ihan hiljakkoin naisen, joka on ollut joitain vuosia uskossa Jeesukseen tässä meidän työalueella. Ja hän kertoi parista nuoresta kaverista, joilla on ADHD-diagnoosia, pahoja keskittymisvaikeuksia. Kun hän oli tuonut heitä hengelliseen tilaisuuteen, hänen ihmeekseen nämä kaverit, jotka ei ollut tunnustavia kristittyjä ollenkaan päinvastoin, elää täysin erityyppistä elämää. Ne istuivat koko 1,5-tuntisen tilaisuuden, hengellisen tilaisuuden rauhallisena loppuun asti. Ja sitten nämä kaverit olivat jälkeenpäin ihmetellyt tälle mun tuttavalle, että mikä tämän sai aikaa. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempänä. Filippiläiskirje 4. luku jae 7. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa, Jeesuksessa. Jeesuksessa saamme elää uskoamme todeksi levosta käsin. Alamme nojata yhä enemmän Jeesuksen ristin kuolemallaan hankkimaan täytettyyn työhön, ja se tuottaa meille sitä vapautta ja iloa. Kristuksessa pysymisen, kuulet oikein, mä sanon nyt näin päin, Kristuksessa pysymisen yksi luonnollinen seuraus on myös rakkaudellinen ja sielua ravitseva yhteydenpito isään, eli rukous. Kun mä haluan olla Jeesuksessa, niin mulle tulee niin valtava tarve rukoilla. Kuulit oikein päin tämän jutun.
Multa aina aika ajoin kysytään, että mikä on sun iloisin salaisuus, ja minusta se on vähän hämmentävä kysymys. Totta kai koen paljon kipua ja tuskaa ja monenlaisia tunteita elämässäni, kuten me kaikki ihmiset koemme. Mutta mä oon huomannut, että silloin kun mä pysyttelen Jeesuksen läheisyydessä, Raamattua lukien, tämän ihanan rakkaan seurakuntaperheen keskellä, meillä oli aivan mahtava aamurukouskokous tuo tänäänkin, rukouksen kautta, niin viettää aikaa saa Jeesukseni kanssa, seurakunnan läsnäolossa ja näiden perusjuttujen kanssa. Se saa vaan musta aikaan iloa, joka tulee Jeesuksesta. Ei se voi mistään muuta tulla. Jos koet ilotonta elämää, niin nämä perusasiat, ne on ne, mistä se ilo lähtee. Koska Jeesus on niissä takana. Jeesushan on ilomme lähde. Se virtaa suoraan Jeesuksesta, Kristuksesta, sinne kuivaan oksaan, joita me olemme. Ja haluan tähän sanoa, että kun me ollaan monella lailla tunnevammaisia, jos et tänään pysty millään lailla kokemaan iloa ja olet antanut elämäsi Jeesukselle, Kristukselle, sä olet täysin Jeesuksen oma, sillä ei ole mitään merkitystä, mitä sä tunnet. Nämä on niin kuin eri asiat. Se on täysin armoa. Mutta on paljon mukavampi, kun pysyttelee näissä Jeesuksen antamissa jutuissa. Rukous, raamatulku, seurakuntayhteys. Pitää niitä säännöllisesti yllä, niin se vaan virtaa se Jumalan läsnäolosta. Myös se ilo. Mä en ole ikinä nähnyt sellaista uskovaista, joka elää kuivaa uskovan elämää, joka viettää paljon aikaa Jeesuksen läsnäolossa. Oletteko te nähnyt? Mä en ole ikinä, ja mä oon sentään 49 vuotta kohta täytä ja ei ole kahta viikkoakaan ja mä oon koko ikäni ollut uskossa. Mä teen paljon terapiatyötä, en mä sano paljon, mutta jonkin verran, sopivasti mielestäni. Ja mä oon laittanut merkille, että joskus elämän historiasta löytyy niin isoja tunnelukkoja, että Jumalan ja Jeesuksen läsnäolo ahdistaa jo ajatuksena. On uskovasta ihmisistä kyse. Ihmistä, jotka on halunnut antaa elämän Jeesukselle. Ja olen myös saanut nähdä, mitä tapahtuu, kun terapia ja Jeesuksen veren voima vapauttaa näistä lukoista. Raamattuhan sanoo, se ei ole mikään klisee siellä Luukkaan evankeliumin eka luku ja 37. Se on nimittäin Raamatun sana, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Jos sä kamppailet tällaisen kivun kanssa, mä haluan ensinnäkin rohkaista sua, että sä et ole yksin. Saattaa olla, että ihmettelet, että miksi susta on niin epämiellyttävä ajatellakaan Jeesuksessa, Kristuksessa pysymistä. Mä rukoilen, pyydä Jumalan osoittamaan sulle, minkälainen Jeesus on. Eräs henkilö, joka kamppaili tämän asian kanssa, hän on ihana uskovainen ja halusi olla Jeesuksen kanssa, mutta häntä ahdisti jo ajatus, että hänen pitäisi jotenkin olla niin kuin Jeesuksessa, Kristuksessa, vaikka hän oli siis uskovainen. Niin hän kertoi mulle sitten, että kun mä olin sanonut, että pyydä Jeesusta näyttämään sulle, millainen hän on. Kun hänen historiassa oli joku asia, mikä oli vaikuttanut, että hänen oli vaikea ajatella Jeesusta lähestyttävänä. Niin hän kertoi, että Jumala ihmeellisesti hänen tapauksessa opetti hänelle, että Jeesus on huumorintajuinen ja hauska. Ja yhtäkkiä Jeesus oli ilmestynyt hänelle, että Jeesus tanssi hänen edessään. Jeesus haluaa osoittaa sinulle sen puolen itsestään, mitä sä et ole ehkä löytänyt omaan kipeen menneisyytesi tähden. Hänelle se osa Jeesusta oli turvallinen ja sitä kautta hän pääsi lähestymään Jeesusta. Muutos lähtee aina ajatuksista, joihin Pyhä Henki saa meitä johtaa ja lopulta se löytää meidän sydämeen ja ihan tunne-elämään asti. Jaakob 4:8. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Joskus mun elämässä, en tiedä onko teillä koskaan, mutta mulla on ollut vähän tukoksia ihmissuhteissa. Ja silloin taivaallisen viinitarhurin on pitänyt karsia minusta pois jotakin ja se tekee kipeää. Mutta mä oon kuitenkin huomannut, että se kaikki on tapahtunut rakkaudesta minuun. Jotta kaikki se elinvoima, mikä Jeesuksessa, Kristuksessa on, pääsee silloin virtaamaan oksaan, eli minuun.
Ja jos jollain muulla on joskus tämmöistä ongelmaa ollut tai tulossa tai menossa, niin oikein toivon, että laitetaan asiat kuntoon ihmistenkin välille. Koetko sä, että taivaallinen elinvoima virtaa sinuun Jeesuksesta, Kristuksesta, vai koetko sä, että on tullut jotain tukoksia? Ja jos sä huomaat niitä tukoksia, niin onneksi Jeesuksen, Kristuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä meidät. Tänäänkin hän on paras, käytä nyt sanaa, arkista sanaa, mutta hän on paras putkimies, jos nyt käytän tätä sanaa. Hän on hienovarainen ja hän kysyy tänäänkin, haluatko tuoda tukokset minun puhdistettavakseni? Ja anteeksi, antaminen ja pyytäminen hän on sitä, mehän mennään sen ihmisen luota vastaan, me on rikottu. Ei vaan Jeesus, anna anteeksi. Se tukos ei lähde sillä valitettavasti, emme voi sitä ulkoistaa Jeesukselle, vaan meidän täytyy hoitaa asiat ihmisten kanssa kuntoon. Ja hebrealaiskirje 10 jakeen 19 loppuunsa sanoo niin ihanasti minulle ja sinulle, jolla joskus on tukoksia. Hebrealaiskirje 10 luku jakeen 19 loppuunsa. Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Sana elämään kommentaari Raamattu sanoo tästä kohdasta näin. Kaikkein pyhin on temppelin sisin osa, joka oli suojattu esiripulla. Vain ylipappi pääsi pyhään huoneeseen kerran vuodessa suurena sovituspäivänä, jolloin hän uhrasi sovitusuhrin kansan synneistä. Jeesuksen kuolema poisti esiripun ja kaikilla uskovilla on vapaa pääsy Jumalan luo koska tahansa. Olisihan se nyt ihan hullua, kun maailman suurin kuningas vastaanotolleen kutsuu meitä, niin ei me mentäisi. Jos presidentti kutsuisi sua kuule tonne Kultarantaan, niin kyllä varmaan juoksisit hikihatussa ja kuule pistäisit parhaat ledjut päälle. Mutta ajatelkaa, vielä suurempi kutsuu sua joka ikinen aamu, päivä, ilta. Ollaanko me hänen vastaanotollaan? Tämä on ihan mieletön juttu, mä vähän innostun, mutta kun Jeesus on niin ihana. Hebrealaiskirje 6. luku, jae 19 ja 20. Hebrealaiskirje 6. luku, jae 19 ja 20. Se toivo on meille kuin sielun ankkuri, varma ja luja, ja se ulottuu esiripun sisäpuolelle asti. Sinne Jeesus meni edellä juoksijana meidän puolestamme, kun hän oli tullut ylipapiksi ikuisiksi ajoiksi Melkiseedekin järjestyksen mukaan. 3. Jeesuksessa Kristuksessa pysyminen vaikuttaa armossa pysymistä. Viinipuuvertauksesta ymmärrämme, että me ihmiset eli oksat olemme kiinni puun rungossa eli Jeesuksessa. Ja rungon tehtävä on siis välittää kaikki hedelmän tuottamiseen tarvittava elinvoima oksille. Siis runko ja juuret valmistavat ilman oksien osuutta. Sen, että kaikki kasvulle tarvittavat elementit on jatkuvasti olemassa. Isää Jeesus kuvaa siis viinitarhuriksi, joka huolehtii oksien yhteydestä runkoon. Ja viinitarhuri suurella kärsivällisyydellä ja rakkaudella, niin kuin varmaan ollaan kaikki huomattu, nostaa karsia ja puhdistaa oksia, jotta nämä olisivat hyvinvoivia ja elinvoimaisia. No mikä sitten oksien tehtävä on? Jääkö tässä mitään enää oksille? Eihän oksa voi yrittää liittyä puuhun. Täällä on puutarhuri paikalla, mutta ymmärtääkseni oksa ei voi liittyä puuhun. Eihän voikaan. Ei voi, sieltä tuli heti täpäkkä vastaus. Oksan tehtävä on ymmärtää, että se on täysin riippuvainen puusta. Oksan tulisi siis nauttia hyvän viinitarhurin hellästä huolenpidosta ja viinipuun tarjoamasta elämästä. Jeesuksen viinipuuvertauksen mukaan oksa, joka on kaikessa puhdas rungon antien vastaanottaja, voi alkaa kuvitella tuottavansa jotain ilman runkoa. Ikään kuin ilmassa heiluvalla pienellä oksan tyvellä olisi itsellään juuret, jolla se hankkisi maaperästä ravinnon. Sitten se voisi katsella omia hedelmiään tyytyväisenä ja ylpeillä niille ja rungolle ja muille oksille. Jos oksa alkaisi näin tulla itseriittoiseksi, se menettäisi yhteytensä viinipuuhun ja tippuisi elottomana maahan. Ymmärrätte varmasti,
kielikuvaa, mitä tässä käytän. Paavali puhuu galattalaiskirjassa ihmisille, jotka luulivat kristillisyyden olevan lainomaista kilvottelua, elämistä, paremman hengellisen elämän toivossa. Heidän mielestään piti tehdä sitä, tätä, tota ja tuota. Näille kristityille Kristus ei enää merkinyt kaikkea, sekä alkua että loppua koko hengellisessä elämässä. He olivat keskittyneet omiin hengellisiin suorituksiin. He luuli elävänsä Jumalalle mieliksi ponnistellessaan äärimmilleen häntä miellyttääkseen. Tällaisessa tilanteessa Paavali sanoo näin, Galattalaiskirja 5 ja 14. Tässä päällä lukee, että vapaus Kristuksessa. Galattalaiskirja 5 ja 14. Te olette joutuneet eroon Kristuksesta. Te, jotka yritätte lain avulla tulla vanhurskaiksi, te olette langenneet pois armosta. Kuka on kuullut, että on langennut pois armosta? Tämmöistä termiä harvoin kuulee, mutta tämä on Raamatusta. Vanhurskaus siis tarkoittaa, että meitä on syyttömäksi julistettu Jeesuksen ristin työn tähden, ei omien suoritusten onnistumisten kautta. Siis tästä näki, että he eivät enää olleetkaan lapsenomaisen luottavaisesti kiinni viinipuussa, joka olisi tarjonnut heille vapaasti kaiken tarvittavan. Tämä on Kristuksessa pysymisen ydinajatus. Se on pysymistä armossa. Mitä se tarkoittaa? Minä heikkona ja tarvitsevana, Jeesuksen omana, saan katsoa Jeesukseen, joka on minun kaikkeni. Ja sulla on ihan sama oikeus. Hänen sovituskuolemansa kautta ollaan saatu päästä taivaallisen isän lapseksi. Ja tässä lapsen asemassa meillä on jo kaikki se, mitä ikinä me voidaan tarvita. Me ollaan kiinni viinipuussa Jeesuksessa ja tämä yhteys ravitsee meitä toivottavasti ilman tukoksia päivittäin ja yli tarpeittenkin. Luetaan Raamattua, niin sieltä tulee tämä hyvin syvästi tämä ajatus. Kaikki riittää yli tarpeittenkin, ainakin niiden, mikä on Jeesuksen mielestä tärkeää. Minun ei tarvitse aivan kuin ponnistella ollakseni Jumalan lapsi. Yhtä vähän minun tarvitsee ponnistella niiden antien tähden, jotka minä jo omistan Jeesuksessa Kristuksessa. Aattele, että sulla on kaikki. Onko koskaan miettinyt, että sulta puuttuu vähän tätä ja tota? Sulla on kaikki Jeesuksessa. Mitä on sitten Kristuksesta pois joutuminen? Se on sitä, että aletaan kiinnittää huomiota enemmän niihin omiin suorituksiin, omaan palvelemiseen tai hengellisyyteen, jos sellaista sanaa voi käyttääkään, kuin Kristukseen. On paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että he pärjää tässä maailmassa ilman Jeesusta. Mutta on paljon ihmisiä, jotka on halunnut antaa elämän Jeesukselle, ja me kuvitellaan silti, että meidän pitää tehdä sitä ja tätä ja tota ja käydä tuo ja näin kelvataksemme Jeesukselle. Se on hassua. Herra meitä vapahtakoon. Kolossalaiskirja toinen luku ja 20-23. Kolossalaiskirjan luku 2 ja kest 20. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet maailman alkeisvoimille, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa? Annatte määrätä itsellenne sääntöjä, kuten älä tartu, älä maista, älä kosketa. Nehän ovat ihmiskäskyjä ja oppeja ja ne koskevat sellaista, mikä on tarkoitettu käytössä häviämään. Niillä tosin on viisauden maine itsevalitun Jumalan palveluksen nöyryyden ja ruumiin säälimättömän kohtelun vuoksi, mutta mitään arvoa niillä ei ole ja niitä noudatetaan vain lihan tyydyttämiseksi. Ja Paavali jatkaa kuvaamalla vanhaa elämää, eli elämää ennen uskoon tuloa, eli sitä kun me pyydettiin syntejä anteeksi ja Jeesusta elämä herraksi, ja sitten uutta elämää. Jatketaan Kolossalaiskirja 3. luku ja sitten 3 ensimmäistä jaetta. Jos siis teidät on herätetty yhdessä Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä. Missä Kristus istuu Jumalan oikealla puolella? Kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä, älkää siihen, mikä on maan päällä. Tehän olette kuolleet ja teidän elämänne on Kristuksen kanssa kätkettynä Jumalassa. Meillä on suuri vaara välillä luisua niin, että me aletaan kiinnittää huomiota niihin meidän omiin tekemisiimme.
enemmän kuin Jeesukseen. Meillä kaikilla, niin minulla kuin sinullakin. Ja me ollaan suomalaisia ja me on totuttu, että sisu on kommeeta ja se on ylpeyden aihe. Mutta ajatelkaa, tähän Raamatun matematiikka on niin ihmeellisen levollista ja armollista, että tähän Jeesus haluaa meitä, meidän pääsevään. Siellä Jeesuksen jalkojen juuressa Maria olla kökötti. Ja Jeesus sanoi, Maria on valinnut hyvä osa. Kökötetään mekin siellä Jeesuksen jalkojen juuressa. Se on parasta. Ja sitten kun me ruvetaan kiinnittämään huomiota niihin omiin tekemisiimme, niin tämmöis, joku sanoo sanaa lainalainen kristity tämmöisestä, niin silloinhan me ei ymmärretä, että Jeesus on personoitu Jumalan täyteys. Kolossalaiskirje 2:9, mennään edelliseen lukuun taas. Eli Jumalassa, eli hänessä asuu, niin kuin Jeesuksessa, anteeksi, hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Jeesuksen lisäksi ei ole mitään enempää. Taivaallinen isämme joutuu meitä tässä tilassa ollessa viinitarhurin ominaisuudessa karsiin kaikki turhat luulot meidän mahdollisuuksista elää kristillistä elämää omien voimiemme avulla. Eräs uskovainen nuori kertoi mulle, että hän huomasi itsessään ylpeyttä. Ja hän rukoili, että Herra ottaisi sen ylpeyden pois. Tiedätte kyllä, että tämä on vähän jännittävä rukous. No kyllä, Jumalahan tämmöiset rukoukset kuulee. Ja tämä nuori jatkoi, että hänellä oli työharjoittelu opiskeluunsa liittyen. Ja siellä työharjoittelupaikassa hänellä oli ohjaaja, joka oli erittäin vaikeasti käyttäytyvä. Suorastaan narsistisia piirteitä omaava. Teki opiskelija miten hyvin vaan, melkein lähes aina hän sai sit jotain moitetta tai jotain olisi pitänyt tehdä paremmin. Yhtäkkiä tämä nuori muisti rukouksensa ja ymmärsi, että nyt hänestä karsitaan ylpeyttä. Ja tämä nuori oli ymmärtänyt opiskelijatovereitaan konsultoidessaan, että hän oli itse asiassa onnistunut ja osannut toimia oikeasti tosi hyvin. Ja kertoessaan tätä minulle tämä nuori ymmärsi, että se koituisi lopulta hänen parhaakseen ja niin sitten loppujen lopuksi oli käynytkin. Mutta armossa pysyvä kristitty katselee jatkuvasti ristiinnaulittua Kristusta. Kyllä Jumala niitä tukoksia meistä karsi, jos me ollaan Kristuksessa, niin hän osoittaa niitä meille, niin kuin tällekin nuorelle. Armossa pysyvä kristitty tietää, että kaikki valtias Jumala on antautunut ja murtunut siksi, jotta hänellä olisi jatkuva elämä ja yltäkylläisyys. Hän on kaikessa elämässä täydellisen riippuvainen Jeesuksesta. Jeesus on armossa pysyvän kristityn sovittaja, oman tunnon puhdistaja ja kantamiensa hedelmien aikaansaaja. Mä oon tässä puheessa nostanut esiin, miten mahtavia asioita Kristuksessa pysyminen vaikuttaa. Se vaikuttaa rakkautta, rauhaa ja armossa pysymistä. Ja mä päätän tämän puheen Johanneksen evankeliumin luvun 15, jakeisiin 10 ja 11, eli saman luvun, jossa on myös Jeesuksen viinipuuvertaus. Eli Johanneksen evankeliumi 15 luku ja 10 ja 11. Jos te pidätte minun käskyni, te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Olen puhunut teille näistä asioista, jotta minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Aamen.